Vaan eteen. Sitten anna mennä käsi pois. Oi, ja tuossa aina anna tarpeeksi kättä siihen. Joo. Tule uudestaan. Vielä kerran, että se sujuu. Tulee susta. Ja käsi pois. Okei. Okay. Joo, mutta hei. Oleellista aina, kun lähestyt maastoestettä, että se tulee suoraan kohti, että asetat sen hevosen tehtävän eteen. Sä näet, että nyt se ei niinku päässyt tehtävän eteen missään vaiheessa. Pidä suorana. Ja vaikka lähtis paikalta. Saa tulla ihan hiljaakin. Katsos, tämmösen voi hypätä jopa hiljaa ravissa vaan patista, että se on toisella puolella. Joo. Ettei se tarvi niin kuin se vauhtaa. Hyvä suunta, käsi pois. Käsi riitelee. Mä tulen tässä ja se hevonen on vetämässä. Jos se vetää mulle tonne esimerkiksi. Nyt sinun tehtävä ratsastajana, kun se rupee vetämään tonne, ei ole se, että sä estät sen, että se menee tonne. Joo. Koska yhtä aikaa, kun sinä estät sen, että se menee sinne, niin sä joudut esteen eteen, että saa sitä menemään. Joo. Eli korjaus ei ole se, vaan korjaus on se, että kun tämä hevonen rupeaa ottamaan väärään suunnan, sä korjaat suunnan tässä, käännät sen tohon ja ratsastat eteenpäin. Joo. Eikä se, että sä ratsastat taaksepäin. Joo. Okei, yritetään onnistaa. Tosiaan sä voit tulla ihan ravissakin. Ei se tarvi tulla hirveän lujaa. Tarvii vähän painetta hyppyyn ja silloin se on hyvä. Käsi pois. Hyvä. Loistava. Ja alusta alkaen pidä se suorana. Pidä suorana. Noin ja vähän painetta. Hyvä.